hyvä? Aivan hyvä. Mä tulin sun luokse. Mä tulin sun suuhun. Ja näin Niemiskan naaman mun peilistä. Se otti mut takaa. Se oli vitun nättis takaa. Oliko se sä, joka päästetty äänen vittu äsken? Se oli mun persereikä. Niemiska tietää. Noniin, you rain! Mistä sä tiesit? No sinne vittu lähettiin. Me tultiin tänne keskukseen. Laitettiin sormet anukseen. Niinku marssissa konsana. Eikä maksa mitään, kun omat sormet laittaa sisään. Näin se on. Näin se on. Kun miehet lähtee tietää minne sormi menee, se on kohtalon. Sinne täytyy se laittaa, että voisi komiasti ihtiä taittaa kontilleen, niinku kontilleen, että jalat pystyy leppää ja tulee hyvä mieli, mutta kontilleensa ku oot, sä tiedät onko se sun kohtalo. Aivan sama kun on hyvältä Nää tuut ja laitat mut hyvään runtuun. Se on. Niemiska, anna tulla. Niemiska tietää kuinka hommaa aina kuinka pitäis pistää sormes sisään. Kato peilin, kato toista silmiin, vittu nauti mikä. Niemiska mun takaa, niin sisällä mus takaa. Ihanaa. Nautinnon takaa, kun otat toista takaa. Molemmilla hyvä mieli kuitenkin sitten niin. Niemiska, anna tulla. Kohta laukee sun niskaan. Eikä ketään haittaa. Kun toista saa laittaa. Takapäin niin, että niskat taittaa. Niemiska. Tämä on Niemiska hellyttelybiisi. No mitä sieltä kuuluu? Tiedät sä miehet, se on hyvä homma. Niemiska, anna tulla. Oot mun kulta. Tuu mun taakse. Tuu mun luokse. Tuu mun taakse. Ja sisään. Kutsu isäks. Niin kuin kuuluukin.
Näin.